Ollaan aamulenkillä Central Parkissa. Kello on ehkä 5:30. Mielenkiintoinen kohta tässä Metropolitan Art Museum on tässä vasemmalla. Täällä on New Yorkin suosituin turistikohde. Kello on 5:30 aamulla. Aurinko nousi tuossa 20:06. On kohta juossut tommosen 40-50 minuuttia. Täällä on todella paljon porukkaa. Pyöräilijöitä, lenkkeilijöitä. Tähän aikaan aamusta. Sopivan raikas ilma, ehkä tällainen 10 astetta lämmintä. Terveiset Nykistä.